Miksi vesinäyte kannattaa ottaa kaivovedestä? Ihmiselle ei todellakaan ole sama, minkälaista vettä hän päivittäin juo. Tiesitkö, että ihmisessä on yli 50% vettä? Ja pienetkin pitoisuudet, haitalliset pitoisuudet, niin pitemmässä juoksussa voi käydä ihmisen terveyden päälle. Mitenkä voit varmistaa, että se juomavesi, mitä juot, niin täyttää THL:n laatuvaatimukset? Ottamalla se siitä laaja vesianalyysi on ainoa vaihtoehto. Mutta ole tarkkana, mitä se laaja vesianalyysi sisältää. On hyvin tärkeää, että esimerkiksi porakaivovedestä on tutkittu arseeni, uraani, radon. Ei se, että silmämääräisesti katsot, että vesi on kirkasta tai ei haise eikä maistu miltään, se ei ole riittävää. Tai että kukaan ei ole tähän koskaan sairastunut ja aina tätä on juotu. Elix Aqualta tilaamalla laajan vesianalyysin varmistat, että vesi on tutkittu ja että se on puolueettomassa laboratoriossa sekä tulkinnassa auttaa sinua Elix Aquan asiantuntija.